Leader-rahoituksen vipuvoima Ylä-Pirkanmaan elinvoimaisuudelle vuosina 2015–2022. Esittelemme Leader-Pokon navigaattoristrategian vaikuttavuutta. Kunnat ovat Leader-toiminnan avainasemassa. Poko-alueen kunnat eli Juupajoki, Mänttä-Vilppula, Ruovesi ja Virrat panostivat rahoituskauden aikana Leader-toimintaan yhteensä 0,9 miljoonaa euroa Leader-kuntarahana. Leader-tuki muodostuu EU:n osuudesta, joka on 42%, valtion osuudesta, joka on 38%, ja Leader-kuntarahasta, joka on 20%. Tämän Leader-tuen avulla alueelle vivutaan lisäksi hankkeiden omaa rahoitusta. Näin ollen tällä 0,9 miljoonan euron kuntarahalla alueelle laskeutuu yhteensä 11,5 miljoonaa euroa Leader-tukena ja omarahoituksena. Leader-toiminnalla on myös monia kerrannaisvaikutuksia yhteisöllisyyteen ja elinvoimaan. Yritystuet mahdollistivat 50 investointia ja 16 yritysten ja elinvoiman kehittämishanketta. Yritystuilla oli noin 5 miljoonan euron vaikutus liikevaihdon kasvuun ja uusia työpaikkoja syntyi 32. Tuki mahdollisti kokonaisvaltaisemman suunnittelun, eikä tarvinnut himmailla. Yleishyödyllisiä hankkeita toteutettiin 105 kappaletta. Näistä 68 oli investointeja ja 37 kehittämistä. Investoinneilla rakennettiin ja kunnostettiin erilaisia rakennelmia ja rakennuksia. Kehittämishankkeissa esimerkiksi suunnitelmia tehtiin 121 kappaletta. Eikä vain suunniteltu, vaan suunnitelmat myös konkretisoituivat teoiksi, kuten vesijohtoverkoiksi ja valokuiduiksi, Vesistöjen kunnostamiseksi ja maisemanhoidoksi sekä tapahtumiksi. Hankkeet innostivat ihmisiä tekemään yhdessä. Pokon alueella tehtiin hämmästyttävä määrä talkootyötä. Kaikkiaan 22 070 talkootuntia yhdessä tekemistä ja yhteisöllisyyttä, mikä tekee lähes 21 henkilötyövuotta. Uusia toimijoita Leader-työssä oli lähes 100 ja mukana yhteistyössä hankkeiden aikana oli noin 1000 toimijaa. Tekemättä olisi jäänyt. Navigaattori-rahoituskaudella Pokolla otettiin käyttöön oma mini-Leader-tuki, jossa on yhteistyössä mukana alueemme osuuspankit Ylä-Pirkanmaa ja Pohjois-Häme. Navigaattori-rahoituskaudella toteutettiin 109 hanketta. Yhteensä 123 574 euroa. Mini-Leader on tarkoitettu pienille yhteisöllisille projekteille. Se on kohdennettu erityisesti nuorille suunnattuun toimintaan. Hankkeista 79 kappaletta oli tällaisia. Vuodesta 2022 lähtien Pokolla on ollut myös oma nuorisotoimikunta, joka muun muassa päättää nuorisohankkeista. Vuonna 2021 Poko kehitti oman rahoitusvälineen myös yrityksille. Boosti Leader on matalan kynnyksen kehittämisväline. Se on tarkoitettu pienten ja aloittavien yritysten kehittämis- ja investointitoimiin. Jo 2 vuoden aikana saatiin aikaan 42 hanketta. Hankkeessa tehtiin 34 investointia ja lisäksi yritykset kehittivät toimintaansa ja hankkivat lisäkoulutusta. Yhteensä tukea myönnettiin lähes 33 000 euroa. Poko on maaseudun kehittämisyhdistys. Olemme monipuolisesti mukana alueemme kehittämisessä kuntien, yrittäjien, yhdistysten ja koulutuksen kanssa. Pokon toimintaa ohjaa hallitus, joka kootaan koko alueelta. Hallitus kootaan kolmikantaperiaatteella. Hallituksessa on mukana edustajia julkisyhteisöistä, yhdistyksistä sekä maaseudun asukkaista. Vuosina 2015–2022 Pokon hallituksessa toimi yhteensä 43 henkilöä, eli EU-päättäjä on lähelläsi. Hyvällä ja sujuvalla yhteistyöllä homma hoituu.